tää on jo ihan tosi iso. Aika terävä näyttäisi oleva. Hyvä meininki, hyvä meininki. Tuleeks hiki? Varo, sehän kohta läpi. Kato jo miten paljon mitä syvällä se on. Ei tuu kaikkea pois. Oho, on tää jääkin aika paksua. Tuuppa kattoo miten paksu. Jaa, ja niin. Vielä vähän. Varmasti. Saattaa olla vähän enemmän kuin vähän. Oho, oh, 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 oh.